Tuu. Vai sä ootko naapurit kuuntele, mitä tuolla tapahtuu? No onneksi en naapuri, eikä se on hävinnyt vittu. Täällä ei enää vittu poliisi kävi etsimässä sitä vittu. Ootko sinä nähnyt tätä? Tai ketään vittu? No naapuri, mutta en mä oo nähnyt yhden kerran vittu. Mhm. Okei. Okay. 50% kill reward amounts. Friendly fire off. Mistähän parasta saa? No, joo, joo. Tuo aulikolla on vaan eteenpäin perusteella. Mit? What? No se oli kyllä niin vitun nopea. Se on niin nopea vittu. Mikään nigga boy vittu. Joo, siinä paljon kerätty pelaamaan vittu. Se oli siinä. Peli oli jo sellainen, se oli siinä. Ei tarvi, ei näille. Ei tarvi kyllä karttaakaan vittu vaihtaa, kun se oli siinä. Aha. Tässä on paljon päätösvaltaa. Mm-hmm. Counter-terrorist win. No niin. Saadaan me jotain setkistä. Saa. Näin. Rahaa on 7600. No niin, minäkin vittu. What? Oh, noin niin, no sieltä tuli heti sniperillä päin. Puliikko! Vittu kyrpä perse! Vittu Mikka pois, saatana, tappoi minut vittu. Suoraan ohimoon vittu. Tää ei oo hyvä sinun heltille. What? Aivan, aivan. Eikö mielenterveyden? Oh. Ei se kyllä mikään kovin hyvä pelaaja. Näköjään ampuu hutia aika kovasti. Niin mäkin katsoin äsken. Kun minä ammu koko vittu haamikon limppu. Laitat paremmaksi. Justis. Miks tuo piti näyttää mulle uudestaan ihan vittuulina vaan niinku et? Niin se vittu näyttää se. Oi vittuhan minä siis aseen tätä. Että you died. No jep. Niin, fuck you. No niin, no nyt tää onkin sitten vähän vaikeampaa. Ei saada mitään aseita enää. Mm. No niin. Tuolla henkivi. Mikä boy? Joo. Ai vittu. Ei tässä. Ai vittu. Vittu Mikä boy, saatko? Mitä vittua tuo sekoo saatko? What the fuck? Open to buy menu, mut kun ei mitään mitä voi ostaa saakka. Aaaa, vittu kuule, aaaa! Me ollaan vissiin pommi, että suojelkaas miuta nyt sitten. Oi vittu runku tässä, vittu sä yhtään tapettua. Joo. Joo, näytä nyt uudestaan, vittu perveen. Tuu ihan vittuille sä luoda. Nyt menee jo kyllä oikeesti aika päin persit. No vittu, minulla on kaksi kuulemma käy yhtään tappoa. Ai! Mie en tehnyt niinku mitään meidän eteen hyvää ainakaan. No vittu, minä ainakin kuolin meidän eteen sitä vittu. Jotain positiivista etiä. Mitään positiivista, saatana kuin kuolemaa. Okei, okay, kellä meistä on pommi? Tolla jätkällä kuka tuo nyt onkaan? Joo, se pitää viisi. Spiritti. Oi vittu! Se oli siinä. Mikä voi tappo taas? Vittu suoraan päähän. Ei vittu oo mahdollista. Joo. Vittu, oot sä saanut tapettua yhteen? Oot sä yhden.
No, ei, mulla on pommi suojattaa mua vittu. Joo. Joo, riitetään vittu. Vähän niinku, fuck you. Joo! Lähtikö höökkiä vittu? Ei tässä ole mitään järkeä. Ei vittu! Ai! Miten tää ois mahdollista? No, meillä ainakin rahaa. Vittu peliin menee. No niin pojat, suojelkaa miltä vittu tällä kertaa. Vittu. No silläkään on pommi. Näköjään ainakin toistaiseksi. No siinä ei kauan mennyt. Vittu, saanko yhden tapo? Sais, satana. Yhden pituun tapo, jes. Onko se A-sa vai B? Ei me oo missään. Oli vittu nikapoi taas sinänsä. Pituun kyrpä! En kai mi oo taas se hito bomberi. Bomberi, joo. Mr. Bomber. Ei tuo on mahdollista. Ampuu automaattista tonne, niin... Ai vittu! Kyllä! Tuo kyllä cheataa aika varmasti. Miten me katsoo tää kilkämiä? Se ei todellakaan ampunut minun pääkohdalle, mutta me kuoli silti yköisesti. Ihan niinku, what? Olis kyllä kiva tietää, että cheataaks toi oikeesti, mitä tuo vähän vaikuttaa siltä. Ei silleen, että kyllähän mie on paska, ei siinä, mutta... Siihen ei vittu, mulla on pommi, minä on paska, vittu. Be safe, let's go my friend. Be safe, let's go my friend. Fuck. This. Ai. Tämä on meidän tyypin paras pelaaja tällä hetkellä. Kuoliko jo? Miten sä edes sait sen hengiltä? No en minä vittu tien rämpyti saatana. Rämpyti. Toisen, mitä vittu? Mistä tuo edes tuli? No en minä pitkään tiiä. Se ampui kyllä ilman tähtäämättä mitään. Tuo. Miten tuo on mahdollista? Siis ihan niinku oikeesti. Kun noit kilkämeissä, oot sä huomannut, tai ainakin miun kohdalla, niin ei ne edes tähtää miuhun niinku sinne päikään välille. Laukasee vittu kuuhun ja vittu salmilta irtoo perse. Se on ohjautuva pulletti, vittu. Tiesi, että tätä bottejakin voi ottaa haltuun, jos haluaa. No, ihan asemaan. Eestä. Jotakaa. Ui, pitu rukku, paska homo. Income from losing, aha. No ei riitä, että on käteinen sinnekään saakin. No vittu 6 tonnia, satana käteinen. No, congrats vittu. Oot sinä siellä. Ai! Kuinka monta sekuntia me elää?
Mysteriaali. Vittu, sulla on pommi, saatana. Onko? Ai nepä on. On, on. Vittu, se kun jätkää paljon liikossa. Se on kohta henki pois. Niin on. Niin vittu, mä en kuulu vaan pampaamisa sinne. Ei joku kaksi pottia jäljellä ja ne on tullut toista päädyssä. Mikähän on toinen päät? Sillä on oikeassa yläkulmassa ja vasemmassa yläkulmassa. A:ssa ja B:ssä on kuulu. Nyt se tulee sitä keskellä, sitä ovesta. Se tulee siitä, ihan justiin. Ei kun nyt tulee tuolta oikealta ylhäältä tulee, sieltä tulee. Oi! Ei oo! Ihan oikeesti nyt. No se oli kyllä itse asiassa ihan oikeesti päässä, ei siitä. Joo, ei ollut kuusta. Mika pois, no good game. No vittu, oli tosi vittu hyvä game. Good game. No vittu hyvä game. This smells like bullshit. Where is everyone? Probably there. Mitä ihmettä? Ah, niin, no siinähän se kuolema tuli. Joo. Ai! Vittu. Tuo paljon kerkee olla elossa, sanotaan, kun tulee lähtee henki. Näin joo. Niin, joo. Ai vittu! Osui, mut eihän se kuollut. Ai. Ai. What? Lähti no me hävittiin taas tietysti. No niin, nyt meillä on joku hitto. Tuo on mitään vittu aseita kanssa, saatana. Tää on sitten vaikka tuolla, ei sillä ole mitään väliä. Save me from myself. Keski. Tää vittu kolme vastaa yksi. Vittu reilu. Oi vittuun kyrpä persen. Saanko me jopa tuon pommin, saa kyllä. Kohta henki pois. Laita se vitun pommi nyt siihen. Päästiin edes noin pitkälle. Niin minäkin saa se asennettelta vittu, kun ne tuli ja ampui minut ja ne purkit. Mitä vittua voit? En mie tiiä, mitä tuo on mahdollista. Sait 2700 vittu. No vittu jei. Enkä me taas se joku pompe, no nee. Mut sen ikä voi nyt meidän tiimissä, no ilman kosme voitettu. No niin se.
B, go B. That makes three left. He's not too bad. Vähän teknisiä ongelmia jätkellä. Mitä? Jätkellä oli vähän teknisiä ongelmia tun tappamisen kanssa. No joo. Siksakkia vittu kävelin. Play with the bots. Turpa kiinni vittu. Mitä vittua? Terrorists win. Yes. En nyt tiedä, voisiko tässä enää hurrata mistään vai? No niin, mitä et sä oot kuollut kertaakaan, hei. Go. Saattaa olla ehkä vähän tuuristakin. Mikä vittu tuo oli, lojaus. Oho, no mä ennäsin te laita jo. No hyvää sinulle. Joo! Vittu kun sä eikä hei. Mistä tuo ties, et minä oon tossa seinän takana? No niin. Tunnika on. Tää on jo perseestä, voi suoraan sanoa. Nyt lähti yksi meistä taas. Tää järkeä tässä kun on matchissa enää. Ei. Tuo. Me osui siihen Nikapoihin, mutta eihän se kuollu. Pystiin sanoa kertaa kannapäivästä. Ei, kukaan meistä ei vissi jossain. Ei nuo jätkät vaan kuole, ei millään. No mitä vittua? Tyhjensin lippaan niihin, niin ei silti yks kädellään. Guys, let's go, all city, guys, come on. What the fuck? Tullut sijaan Saksa, se satana senkki sillä vittu. Minä en kohtaa vittu enää kestä. No mitä vittua nyt? Oi vittu, sinä ei kyllä mennyt vittu persee. Oi vittu, enkä en edes peliin, satana. Mitä vittu? Tuo. Näin oo. Saatana vittu, kerkesin saa aseen käteli. Ai. Kei vittu over. Ei vittu, että menee jumiin vittu. Pam, vittu se on siinä saatana. Tappakaa nyt joku miutkin saakin. Näkää kuseella. Move it!
Joo, sitten jo delannut, ei siinä. Mitä minä huomasin? Vittu tipaa niinku paino perkele. Ei vittu aina. Tuo ei paljon kerkee elot. No mitä vittu oot sen lippaalisen tohon pituun mulukkuun? No en ihan näyttänyt et otua siihen vittu. Niin vittu näin joo. Oh, no niin. Ai vittu, mut sattuu ihan maha. En kestä. No vittu. Tää on ihan persestä. Turpaan tulee ihan vittu huolella. Kerkees peliin mukaan vittu. Se on. Teamsä balanced, no niin vittu, ota mitään, saatana. No ei. No joo. Se oli siinä vittu. Mikä tuo? Ei tuo on mahdollista. Mitä joku jätkä sai palkinnon, että se teki suicide sack? Sillä vissiin riitti ihan oikeesti. Oi vittu, kuka ampuu? Vai sä oot sinä elossa? Joo. Varo, se tulee just vastaan. Oi! No niin. Et sinä kreeny sitä kun varo vittu, ne oli kuollut jo. Kahdella vittu osuu, kahdella osuu. Ei vittu, näin lähtee. Vittu kusettaa. No älä. Tää on vittu enää normaalia, saatana. Tää vittua, yksi kaksi laukasta ja vittu henki pois. Mitä? Vittu kerkee kissaa sanoo, vittu ruokio maassa. Noni! Toi vittu, nyt jo! Kyllä! Vittu ei jumalauta. No niin vittu, sieltä tuli koko rykmenti vittu. I need help! Se vielä elossa, no oot no, tulee nyt hiton nikapoa. Et varmaan kauaa. No en varmasti. Tulee ja tulee. Ei vittu, mä en jaksa. Is he cheating? No vittu älä. Ai vittu. Vittu! Tää toi granaatti vielä nykääs miltä sai. No vittu niin nykääs. Ei vittu, mulla nykääsee pumpusta kohta. Ei vittu. Toi kerkee vittu kun aloittaa peliä niin vittu. Osui myös sitä kyrpää, mutta ei se kuolla. Tietenkään. No tää on masentavaa peliä. Ei vittu on mahdollista. No ei niin. Tuo on ihan typerä vittu. No joo vittu, come on. Ihan oikeesti nyt. Vittu, mitä vittu? Ei tää on enää vittu mahdollista. Vittu sataman kengä. No tää on halkonen kyllä lää. Vittu en minä kerkeen laukista. Tätäkö ne on vittu ampunut minun? Ei vittu. Kele. Yksi on jo delannut. Toinen. Millä on? Meidän tiimistä. Niin, ei nyt niitten tietenkään. Minä sinä ei vittu. Tane! Ei oo enää. Tää on ihan yhden. Vittuun typerä.
No niin, se nyt meni sekin. Ai, sä olit sinä vittu. No niin, ja niin. Nice hacks laittoi joku tonne, niin joo. Mitä on vittu oikeesti vittu mahdollista? Ei niin. Toi paljon ränkit nousi, saatana tällä menolla. Vai nigga boy. Nigga boy left the game, vittu. No hyvä. Nyt on ehkä joku chance tehdä jotain. Is he shooting? No vittu, älä. Kun siis ei se kursori ollut lähelläkään väli minun päätä, niin vittu ikäisestä. Oi! No, onneksi minun tää paljon paskaakaan kiinnostaa, että antaa olla. I need help. No vittu nimi nääkin. Vittu kun ei asu yksikään. Misteriä tappoi heti 3. Mites tää meneekin tälle? Misteriä tappo 5. Tää on varma appi, hei vasta nyt. Oi vittu on kyrry. Aivan kiva tits vittu. Ai vittu on kyrry. Montako meillä sit vittu laukkoon menemään tähän? Tarvitaan saa warm upi vasta vittu. Montako meitä tappoi? 9. En kuollu ite ollenkaan. Oho, hyvä. Ah, vittu, eihän tätä saisi aseita. Ja voi kyrvän mittainen persee. Tää Eagle on tässä pelissä ihan överi. Joo, se on vittu lähtöön henkisään. Toivottavasti tässä se friendly fire on nimittäin. Se lähtee niinkin. Missä se Mysteri on? On Mysteri ja attack the teammate. Vahinko. Yksi vastaa sinä. Se on helpottavana. Se kiertää. Tulis nyt, ei jaksa tätä leikkiä koko päivä. Se on täällä. Tää on täällä aloitus. Se tulee siitä ovi alusta. Mistähän niistä? Just siitä, mistä sinä oot tulossa nyt. Se on ihan siinä. Huti! Joo. Eikä kyllä missannut paljon, varmaan joku millihuti. Mut tarpeeks kuitenkin. Se oli tarpeeks huti. T-
Mitä vittu tuli noutaja? Tää vittu tuo. A spirit. Missä viholliset? Tää pittu haju. Ah, niillä on pittu pommis. Joo, mä sain sen sinne. Kui monta luotimia mun hutii vielä, ei vittu. Tää on ihan paska tää ase. Tos, ei tuolla eagle osu mihinkään. On se varmaan tehokas, mutta... On sitten kun sillä osu, kun tuli lähtee henki. Nice! Tommoisen, että death room will kill two enemies with headshot that round. Ai vittu, tää onkin tämmönen sit. No enpä ota tuota haulikkoa enää koskaan. Vittu dead. Siellä on ne kaikki kolme just siellä. Mitä juttua? Tulee vastaan, tulee vastaan. Nice. One left. Jep, se on siellä. Burn! Ja se juoksee karkuun sinne aalle näköjään. Saatat vielä ehkä just nähdä sen sit. No ne. Vähän vittu. Jätkärä jäähtää kohta vittu. We are going to die. Pituun pommin paska. Go, go, go! I'm throwing a grenade. Se nyt ei lentänyt ihan sinne, minne piti. Se oli päähän. Jättäkö tää mappi vaihtuis väliin? Eipä se vaan. Joko tuli eteen? Ai me osi kello pommi. Mitä vittu?
vittua! Lift palkan! Ei mitään! Oi vittu. Mitä se on? Terrorists win. Flashback. It is going to explode. It is going to explode. No shit. Haluatko vielä jatkaa vai? Näin tähän voisi ainakin jotain vaihtelua. Mysteria ykkösenä, 2 kuolemaa, 16 tappua. Nice.